tulee pääkipuisia ihmisiä. Tiedätkö sä minkä näköinen sun se näyttelee ihmisille sitten tuolla maailmalla häpiöttää? Eila puhuu tänä päivänä taas se uuden yllätyksen, se eilen moittinut matoa. Kävikö se? Ei, hän sanoi niistä punaiset matoja. Sehän meinasi saa shokiin. Ja nyt se sitten tänä päivänä sanoi, että kyllä ne täytyy sanoa, että vaikka hän itsekin työllä, niin hän aina noihin paremmin viihtyy noihin hienoihin ihmisten seurassa. Niin. Sano, että pitäisikään mulla käydä. No minä olen nyt päässytkin nyt kuukaudeksi pois ja sitten kuukauden kesällä. Ei silloin virtakaan päivä. Ei mun nyt kouluja tietämään. Ai joo. On mä ennenkin kuvattu, eläviikin kuvata. Se on oikein hyvä. Kato, minä en ole luonnossa peilissä, hän ei näe sitä. Ei tosissaan. Tää on jotenkin samaa tempua. Mulla oli se tänne lihakset oikein näin. Näytä nyt niitä lihaksia. Voi lapsi, kun se ei saa hyötyä Juhana, niin. Niin. Kyllä meillä myö kuvataan sitten ensin. Ottokan tänne saa ihan reilusti. Ihan reilusti voit katsella. Kyllä ei se Pelleillä. tossa. Kato vaikka on johtanut. Pois tehdä kuvolla. Eikö se pirulla johtaa? Voiko se kuvata ihan nuin? No kuvaa vaan äitiäskin välillä. Kuvaa äitiäskin välillä. Niin, kyllähän nyt äitiäkin voi kuvata. Millä hiilihannulla mä sä heitä siellä heit tuosta? Mintäkään minä joutuisin maksamaan sulle, että heit pois. Niin, sitä justiin. Ja niin kauan, että saat rahat, se uusia vaatteita. 60 vuoden päivä, kun se on 60 täyttänyt, minä tuun takaisin. Kyllä siinä vielä käyttö on siihen asti. Toivottavasti. Sitä on niin varma. Niin ei sitä voi ihan varmaan. Niin. No se kuvaa valmaa. Minun pitää pitää tätä suuta, että kun... Kävit sä siellä jo? Eikö se ole? Mä rupesin hinteä kyselemään. Niin, mutta kyllä se hyvä on jo. No se sanoi, että niitä kun mä saatte mennä naviiseen ja se sanoi, että kun se vaikuttaa kuuloonkin. Sanoi, että kyllä niitä on. Sä oot hyvän näköinen, kun sä oot ensinnäkin. Ja sanoi, että vielä kun mä oon sanonut 58 laitettu eikä niitä ole pohjattukaan kuin alahampaat. Mutta kyllä ne on ollut liian kauan. Tää lihaksia, kun ei sillä ole mitään. Niin näytä tällä lailla. Näytäkö ei oo mitään sillä filminä? Ja kato, ei näkynyt mitään. No katsopas nyt tänne päin, niin minäkin puolesta. Juhani. Kato nyt tänne päin. Niin näet oikein lihaa. Tulla maailmalla viksuja työkavereita vaan. Ei olekaan seurusteltu työtä. En minäkään vitsi paljon. En minäkään. Kyllä ei löpös kehtäisi. Puolella yksi pitko ei oo. Mä paperissa. Viikos. Tämäkö? Niin se on oikein pitkä. Kyllä siinä. Miten tämä voi olla pitko, kun verta tulee tuosta reunasta? Verta. Se on vattuhilloa. Se vaan näyttelee sen ja katsoo noita lautasia ja astioita ja Ai tuo. tuo valmat. Mä en saa koko savuttamaan sitä lasia ne kupitkin. Sitten on
avata. No, tänne lasi. Onko sitä tänne olevassa? On. Eikö se ole hirveän kauas? On. Minäkin kun mä katsoin niitä, niin tommonenkin maksaa 60, kun ne... Niin on ne vieraat oikein helposti kukaan. No, Seija. Joo. Nyt sulla on jalka. Enää onko se? Maito. Käsi. Tuoppa tulla maitoa. Eikös kerma? Ei kun maito. Otetaan nyt kakkoisen jälkeen. Mä oon se on yksi tehnyt se joukko, mutta ei ole ollutkaan pakasteessa. Mä oon sun takana piilossa joko. Nyt rupes Se yksi jää eläkkeelle, niin sen takia. No perkele joka. Minusta saa kuvata vaikka Istu sen syliin äkkiä, et just sitä. Hei, nyt tulla!